No niin, terve vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Metästyskausi on alkanut ja ollaan täällä eteläisessä Lapissa Ranuvalla 3 päivän metsästysreissulla. Ja tällä reissulla on tarkoituksena metästää ja kalastaa omat ruuat. Mulla ei ole yksi leipä, suolaa, voita ja vähän kahvia mukana. Ja kaikki muu pyritään keräämään ja pyydystämään sitten täältä luonnosta, mitä syyään. Matkassa on vanha-aikaiset varusteet tällä kertaa ja katsotaan, miten sitä ennen aikaa on erämiehet ja metästäjät pärjänneet näillä selekosilla. Mutta tervetuloa uuden videon pariin. Suurin piirtein ollaan samoilla paikoilla kuin mitä silloin toissa vuonna täällä oltiin. Tuolla näkyy järvi. Toissa vuonna leiri oli tuossa mettäsaarekkeessa. Tänä vuonna mennään toiselle puolelle tuota järveä. Saadaan leiri lähemmäksi vettä. Toissa vuonna oli vähän probleema, kun veehakumatka oli 300 metriä. Mutta tänä vuonna otetaan tuohon toiselle puolelle, niin saadaan Mehtäsaareke paljon lähemmäs vettä. Kilometri suurin piirtein leiriin. Keli on viileä, 10 astetta lämmintä, tuulee. Hyvä keli kävellä sinänsä. Revuussa on vaan painoa, niin puuskuttaa. Mutta kävellään leiripaikalle, pystytään leiri ja aletaan hommaamaan ruokaa tälle päivälle. Pella meni rantaa ennen minua ja näin, että siinä tavipari pyörii tuossa Pella eessä ja Pella niille antoi ääntäkin sitten ihan hyvästi jo puksahteli, niin niillä ei ollut mitään tietoa minusta. Ja ne vaan tässä sitten pyöriä pörräsi ja jätin repuun tuohon, otin haulikon ja kävelin sitten hissukseen, kun se Pella tätä pöllytti tätä pariskuntaa, niin tuohon semmoseen se sitten pölähti tähän rantaan vajaaseen 20 metriin, niin vanha suhli yskähti muutaman kerran, niin siinäpä meillä on mukavasti ruokaa tälle illalle. 2 komiaa pulskaa tavia.
Jaha. Kyllä se tässä saapi olla tämän reissun kotipaikka. Vesi on lähellä, pystytään kalastamaan, hakemaan vettä. Kuiva paikka tässä. Suo tuossa vieressä. Rimmikot alkaa heti tuosta läheltä, niin tulipuita ympärillä, niin tää on hyvä paikka. Ruvetaanpa siihen vähän asettumaan taloksi. Pystytetään louenvaate tähän sille, että näkymät on tuonne rantaan päin. Kyllä se siitä. Melkoinenhan tuo on kävellä. Eihän tämä nyt mikään maailman ergonomisi ole tämmönen vanha satulareppu. Ilman vyötäröremmiä ja tavaraa on melko paljon, mutta niistä vaan saatiin tavarat kannettua. Ruvetaan pystytetään leiri. Ja syöpästään leipäpala, keitetään kahvet ja yritetään saada pikkusen joku kalaa vielä. Voitaisiin ne nopeasti paistella ja sitten alkaakin olemaan ilta. Ja käydään tuossa rimmikota kiertelemässä, jos vielä mehtähanaahia sitten löydettäisiin. Mutta hyvältä tuntuu olla kyllä taas maastossa. Tämmöisellä luonnonmuona reissulla. Kun vielä näin hyvin lähti, että pari hienoa tavia saatiin heti reissu alkuun, niin tämän päivän ruuat on turvattu. Mutta nyt ei muuta kuin hommiin.
Vaan siinähän juurikin mahduttaa nukkumaan ja makkaamaan. Selvästi lyö aivot vähän tyhjää, kun ei oo syöty sitten aamun. Tuntuu, että ei osaa neliskanttisesta peitteestä tai laavukankaasta tehdä minkäännäköistä majoitetta. Eka versio, että kaikki kulmat nostin, niin ei toiminut ollenkaan, koska tuulee niin kovasti tuolta, niin sehän kaikki lämpö sitten karkaa. Ja laskin tuohon takakulman maahan, nostin täältä 2 kepillä sitten ylös. Niin nyt tää toimii sitten ihan ok, ja tänne mahtuu jopa nyt sitten makaamaankin. Mutta nyt laitellaan makaukset jollekin mallilleen. Ja tyhjennetään reppu, keitetään kahvet ja se oli vielä kiinni. Sen jälkeen katsotaankin yritetään vähän kalastella illaksi ruokaa ja katsotaan, jos tänään käydään vielä sitten illalla niitä hanahia kahtomassa. Tehdään kiehisiä, niin saadaan tuleet syttymään. Tervosen tunturehan tuo oli tuo.
Joo vain. Niin se pakissa vesi kiehui. Otetaanhan pöhnäset. Näihin mukaan yritin sitkutella ja lopettaa kahvinjuon, niin melkein minä vuoden selvisin vaan. Sitten minä sorruin taas juomaan. Otetaan siitä pöhnät sekkaan. Mulla nyt ei muuta keittoastiota olekaan matkassa kuin pakki. Vaan sillähän me pärjätään. Askeumaan siihen ja otetaan limppuleipä ja siitä leikataan 2 siivua. Siinä on tämän päivän lounas. Saapi tuo tuli ryytyäkin, emme vielä siinä ruveta mitään sen kummemmin paistamaan. Tää on oikein uppotukki. Oh.
No nyt kun sinä tipput järveen. Elää sinä mene, kun siinä on koukut. Pella! Sulla on vielä ruuperä ohtaa. Varo! Noniin! Varo, siinä on koukku. Puukko. Noniin. Tuommoinen vajaa kilon tolikka hauki, niin siitä on iltapalaksi vielä hyväksi aikaa. Tuntaroon siinä uistinta heitettiin ja yksi hauki tuli ja sitten yksi ahven. Niin niillähän pärjätään jo mukavasti, kun nämä tavit vielä tuohon paistetaan. Se on ihan hyvä siinä. Siinäpä ne on tavit vartaassa, hauki vartaassa. Ja muuta kun tulet vaan tuohon. Siinä on pikkusen muutama pitempi palikka. Tai tuommoinen puoli kelles. Ja siinä sitten tuossa päällä ruvetaan polttelemaan tulia. Niin ja siinä pikkuhiljaa palaa. Mitä isoa tulta en tähän nyt halua, niin saavatpahan siinä sitä rauhassa kypsyä. Siinä posi palane tavi ja otetaan vähän suolaa ja ai että. Toinen on vielä pikkusen raakaa ja hauki on vielä vähän se raakaa tuolta pyrstösiltä tippui jo pois, mutta minä sen söin vaan. Loppuosa on vielä kypsymässä tuossa. Mutta aurinko on laskenut. Kohta pimeenee ja vaan tämä ilta nyt vietellään tulilla tässä ja syyvään. Ruokaa on... No mitä? Menepäs. Istuppa siihen. Ruokaa on paljon tälle päivälle, niin syyvään kunnolla. Ja huomenna sitten lähdetään jahtaamaan hanahia ja muita vesilintuja. Syyvään nyt kun on ruokaa, nauttaa ja ruvetaan aikanaan nukkumaan. Tänään oli aikainen herätys, niin
että uni maistuu. Hyvää huomenta. Aurinko alkaa hiljalleen nousemaan. Ja oli kyllä melko vilippoinen yö viime yönä. Se illaksi tyyntyi ihan kokonaan. Ja sehän tietää, että se on kylmä sitten yö. Ei varmasti kaukana pakkasesta ollut. Että olisi nollaa mennyt. Ihan muutama aste varmaan lämmintä. Mutta aivan hyvin sai kuitenkin nukuttua. Yöllä heräsin, kun vähän paleesi, niin heräsin laittamaan villapaitaa päälle sitten. Ja sitten semmosessa tunnin pätkässä hyvin sai nukuttua. Vähän piti mennä aina vaihtaa kylkeä ja mennä kyppyrään. Ja kun oli jalat pyörinyt peiton alta pois tai vilti alta pois, niin sitten niin varpaita välillä paleelsi, mutta aivan hyvin. Nyt keitellään kahvetta aamusta ja vähän kuivatellaan saappaita tulilla, niin lähdetään sitten tuonne kiertelemään noita soita ja lampia, jos sieltä löytyisikin lintuja. Eilettä illalla vielä joskus pikkusen ennen 10, niin kuului tuolta lännen suunnalta kiväärin laukaus, että siellä todennäköisesti hanhia on ollut sitten. Mutta nyt kahvitellaan ja syön pieni pari palaa leipää aamupalaksi, niin jaksetaan sitten kävellä. Mustikkaa on maastossa nyt todella paljon ja ne on tosi mehukkaita. Niin saa hyvin sokereita ja nestettä niistä. Niin jaksaa mukavasti kävellä sitten. Aamulla en muuta syönyt kuin pari palaa leipää ja pari kuppia kahvia join, niin hyvin on virtaa edetä sitten. Ja hissukseen kävellään täällä, mennään näitä suosaarekkeita eteenpäin. Ja syödään noita mustikoita, mitä löydetään. Joku puolukkakin löytyy jo, niin kulutetaan vähän energiaa ja mennään rauhallisesti hissukseen. Se onkin näin metästellessä muuten niin viksua, niin ei kulu niin paljon ääntä miehestä kun liikkuu ja koira ehtii pörrätä tuossa eessä sitten koko ajan. Niin kuin eilettäänkin ne tavitsaan ihan sillä, kun Pella siinä pyöri etumaastossa. Kovin kauashan tuo ei mene, mutta ihan tälleen lintuhommissa niin riittää.
Todella raskasta. Huomaa, että nyt alkaa olemaan kehosta hiilihydraattivarastot käytetty. Ei ole niin sanotusti polttoainetta. Ollaan varaa tankilla. Pitää todella hitaasti mennä, että saa pidettyä sykkeet alhaalla. Sykkeet alhaalla ja suo on vaan huono yhdistelmä, mutta pikkuhiljaa muutama metri vähän taukoa. Mutta tuohon saareen kun päästään, niin sitten mä pääsen tuohon isompaan saareen. Ja siitä päästäänkin sitten jo seuraavaan saareen. Ja sitten ollaankin melkein jo perillä. Tää on hankalin pätkä enää. Mutta ei se auta kuin mennä. Tää nyt hirmu pahalta. Onneksi näytä. Toissa vuonna kun kahlottiin tämmöstä yli, niin silloin ne hanahet lensi pää ylite. Katsotaan onko sama taika nyt. Kylläpä saa aivan kävellä. Huhhuh. Huhhuh. Kyllä ne vaan nuo suot on raskaita. Viimeiset pätkät piti kävellä suoylitykset niin 50 askeleen sykleissä, että 50 askelta hengähtää. 50 askelta hengähtää. No niin, sitä päästiin. Perille asti. Nyt vähän aikaa lepoa. Ihan istuskelen. Ja sitten vähän haukataan välipalaa ja palaa 2 leipää ja sitten ruvetaan, kun vähän toivottu, niin kalastelemaan. Kyllä se vaan ottaa koville. Kyllä vaan maistuu. Voileipä hyvältä. Mennään kyllä suoraan ikeenne. Ai että. Se olisi pitänyt ongelle lähteä vaan. Rupesin vähän vettä ripsimään, niin teinkin sitten päätöksen, että keitetään päiväkahvet nyt, juon ne ja sen jälkeen lähdetään sitten ongelle, kun alkaa sade hellittämään. Ei se ole kuin pikkunen kuuro, että vähän aikaa jostakin pilven reunasta
puotti vettä, mutta parempi kuivatella tai pysyä kuivana entä kastua. Ja samalla sitten sain vähän vaatteita kuivumaan. Saappaasta höyry nousee ja sain sukkia kuivumaan, niin ihan hyvä tämmönen pieni huoltokatkos sitten tähän. Tässä on vielä kuitenkin pitkä ilta aikaa kalastella ja kerätä puita ja tehdä ruokaa, niin ei tässä mitään hoppua ole. Toivotellaan, että kahvivesi kiehuu ja juodaan kaffet ja lähdetään ongelle. Ai. No. Ne on hauki taas tuossa. No niin, hauki. Varo, kun sen on koukku. Kalaa ruokaa taas tälle illalle tievossa. Ja tähän toinen hauenpulikka tarttu lottoon. Ensimmäinen heitto lotolla. Rohvesourilla kynsin tyhjää vaan. Elää nyt vaan irtoa kuule. Se on kielletty. Varo papella. Pois. Siinä on koukku. Noniin. Tämä oli vieläpä vähän vöyräämpi. Tuon tän. Pella. Pikku ahven sulle. Tuon tän. Tos. Pari komiaa haukia sieltä tuli, niin näistä kyllä syyvään komiasti nyt illalla. Lähdetään takaisin tuonne leiriin päin ja siivotaan ja laitetaan vartaaseen, niin saadaan kunnon ateria tälle illalle.
Siinä on hauki hyvin levyynä. Sitten pujotetaan vaan se tuohon seipään väliin ja nyt se on hyvä sitä paistaa loimulla. Kypsyy nopeammin ja saadaan suolattuakin tasaisemmin. Siinäpä olisi vartassa paistettua haukea. Ruoto irtoaa, että kypsää se on. Otetaan pikkusen suolaa tuonne. Todella hyvää. Tosi mehukasta paistettu oikeastaan vaan nahkapuolelta ja ruoto ollut tuossa suojaamassa. On todella hyvää. Viimeiset puut lisäilin nuotioon nyt yötä vasten. Ja laitoin kaikki mahdolliset vaatteet päälle, mitä löytyy matkasta. Joka ei ole villavilti alla näin alkusyksystä, loppukesästä ollut yötäni. Villit ei ole ihan kauhean lämpimiä, pakko sanoa. Mulla on porontalia tuolla alalla. Sitten tämä sadeviitta maavaatteena. Villahousut, housut. Sitten mulla on villasukat. Sitten mulla on yhdet huopatossut jalassa. Riihipaita, villapaita, anorakki, pipo, huppu päähän vielä. Niin. Eiköhän me saa yö jollain viisiin nukuttua. Mutta nyt hyvää yötä ja aamulla aikaisin sitten ruvetaan touhuamaan. Mä jätin toisen hauen jätin syömättä, niin mulla on aamuksi nyt sitten vähän leipää ja voita ja hauki, niin saadaan kunnon aamupala. Mutta nyt hyvää yötä.
No niin. Huomenta vaan kaikille. Sehän teki pakkasen yöksi, niin kuin minä vähän ounastelin. Aivan on tuo suo kuurassa ja sankkasumu on nyt aamusta. Ja oli se kyllä kylmä. 3 jäljestä heräsin siihen kun palelsi ja tein tuleet ja eipä siinä enää sitten paljon muuta kuin vähän torkuttiin, niin rupesin sitten kahvin keittoon ja aamupalan syöntiin. Ja nyt tässä ollaan leiriä purkamassa. Majoite ja viltti on kääritty yhteen mutkaan. Siinä ne matkustaa mukavasti nyt repun päällä. Ja ruvetaan hiljakseen laittelemaan loputkin tavarat. Eipä tässä paljon ole mitä pakata, niin kohta päästäänkin sitten pikkuhiljaa jatkamaan matkaa. Joo, ruvetaanko me lähtemään? Ruvetaanko me lähtemään? Siinä mitään näytä leiripaikalla olevan enää. No niin, lähdetään autoon. Kuutisensataa metriä on autolle matkaa. Suot on selätetty ja suunta melko lailla iälle. Vielä tämmönen loppurutiistus nousta tähän vaaran päälle. Ihan kiva tämmönen kalliokkovaara. On kyllä nahkasappaan pohja on liukas verrattuna Hanvaakin pohjaan tämmöisellä kalliolla. Mutta meidän reissu Pellan kanssa alkaa olemaan nyt ehtoo puolella. Kävellään tuohon autolle vaan ja lyön kamppeet kyytiin ja lähdetään kotimatkalle ruokakaupan kautta. Mutta hei, unohtumattomia luontoelämyksiä päästiin kokeilemaan taas vähän omia
rajoja. Miten sitä vielä jaksaa ja pärjää vähällä ruualla, vanhoilla varusteilla. Ja aivan hyvinhän sitä pärjättiin. Tai muuta kuin, jos tosiaan erä- ja luontosisältö kiinnostaa, niin nakkaa videolle tykkäys ja muuta kuin kanavaa seurantaa ja pääsit seuraamaan jatkossakin touhuja. Me kiitetään. Kiitoksia kun olitte Völjyssä ja seuraavaan kertaan. Heippa!